Nyt ollaan taas aloittelemassa syksyn kohokohtaa, eli Predator Mastersia. Ja niille, kelle konsepti ei ole tuttu, niin kilpailussahan kalastetaan 3 Suomen yleisintä petokalalajia, eli ahventa, kuhaa ja haukea. Nyt me ollaan Kuopion torilla ja kilpailukeskus meillä on Rauhalahden huviloilla, mikä on tuolla Kallaveden rannassa. Se on tästä noin 10 minuuttia, eli ihan tässä keskustan lähellä. Nyt on syyskuun puoliväli ja vedet on alkanut jo viilenemään, niin mikä järvillä on tilanne nyt? Itse asiassa vedet ei ole hirveästi viilentynyt. Et tossa kun vesillä eilen käytiin, niin se on vielä 17 astetta okay. Veden lämpötila. Et se on vähän niin kuin kesäisissä lämpötiloissa. Ja se aiheuttaa totta kai sen, että kalat on vähän ehkä eri paikoissa, missä kilpatiimit niin olisi ajatellut niitä olevan. Että löydettiin kaloja hyvin matalasta ja löydettiin niitä rinteistä. Että oltiin aika kesäpaikoissa vielä. Ennen kuin aloitetaan kilpailu, niin käydään joukkueet vielä läpi. Tiimejä on tänä vuonna 6. Predator Mastersissa 2024 kisaavat CVC, Mika Mäkelä ja Andreas Seeger. Garmin, Jani Haavisto ja Tomi Tikkanen. Lowrance, Jani Tossavainen ja Antti Kalliosaari. Rapala, Kimmo Mänttäri ja Sami Karhu. Ruoto, Janne Huhtanen ja Kalle Koivusalo. Westin, Maiki Sarelin ja Hannu Vesaranta. Kalastetaan siis 3 eri kalalajia 3 eri päivänä ja 3 eri vesistössä. Ja 5 pisintä kalaa ratkaisee. Sääntöihin tullut vähän muutoksia. Kerro Sali, mikä on tämän vuoden twisti. Tänä vuonna tehtiin semmoinen muutos, että nyt kalalajin saa päättää sen päivän aamuna. Eli annetaan myös sille taktikonille nyt enemmän mahdollisuuksia, koska tietyiltä vesistöiltä niin joku tiimi löytää paremmin toista kalaa kuin toinen, niin nyt ne saavat itse päättää, että mitä kalalajia kalastavat minäkin päivänä. Okay, eli tässä on aika iso merkitys myös sillä tavallaan harjoittelulla, että on tutustuttu vesistöihin etukäteen. Joo, ja sitten se totta kai luonnollisesti se, että kun se yksi kalalaji on kalastettu, niin se on käytetty. Eli sitä pitää jonkun verran miettiä etukäteen, että missä järjestyksessä nyt nämä kalalajit ruvetaan tässä kilpailussa käymään läpi. Okei, okay. Ja mitä sä luulet, hajantuuko ne paljon, että eri joukkoja lähtee eri kalalajia kalastamaan? No mä toivoisin näin, mutta siis todellisuus varmaan on, että aika lailla samanlaisilla taktiikoilla suurin osa lähtee, mutta mä toivoisin, että me nähtäisiin myös semmoisia pieniä irtiottoja, koska näissä kaikissa vesistöissä on tosi hyvin kaikki kaloja. Tänä vuonna kalastetaan Savossa ja vesistöinä ovat Kallavesi, Onkivesi ja Unnukka. Jokaisella näistä järvistä on omat kalastukseen vaikuttavat erityispiirteensä, jotka pakottavat joukkueet suunnittelemaan tarkasti strategiansa. Kerrataan vielä säännöt. Kalastettavat lajit ovat ahven, hauki ja kuha. Jokaiselle päivälle joukkue valitsee eri kohdelajin. Kalojen alamitat ovat ahven 30 senttiä, kuha 45 senttiä ja hauki 60 senttiä. Pisteet jaetaan viimeisen kisapäivän jälkeen kalalajeittain ja 5 pisintä kalaa saanut joukkue saa 6 pistettä. Toiseksi pisimmät 5 kalaa saanut joukkue saa 5 pistettä ja niin edelleen. Me ollaan tänään Kallavedellä tai Kallavesi Suvasvesi akselilla ja tänään me lähdetään kalastamaan ahventa. Ollaan pari päivää kerätty täällä pyörähtää ja ollaan todettu, että se ahvehomma on täällä kyllä aika huikeeta hommaa, että isoja ahvenia varmasti tänään saadaan. Ja Predator Masters 2024 on alkamassa. On ensimmäinen kisapäivä ja aamu kisa alkuun on noin tunti. Meidän aloituskala on ahven. Miksi ahventa? No, Kallavesi, iso kirkas järvi. Päätettiin vaan, että ahven on varmaan se kala, mitä lähdetään tavoittelemaan. Eikä tässä tämän kokoista vesistöä ei pysty kyllä ottaa näissä muutamassa treenipäivässä haltuun. Niin päätettiin, että ahventa lähdetään yrittää täältä. Meille tuli odottamaton yllätys nyt heti alkuun. Ja katsottiin hyvä ramppi vähän lähempää ilman pidempää siirtyvää, mutta täällä on nyt tämmönen puomi. Ja me nyt soitettiin sitten osakaskunnalle ja me saadaan tää ilmeisesti auki, mutta pieni jännitys on nyt ilmeisesti, saadaanko me tää auki, että tuleeko avain vai ei. Mutta me hetki nyt ainakin odotellaan ja toivotaan, että saadaan se auki. Pikkusen tasotusta pitää antaa.
Jos me saadaan tätä ajalla auki, niin meillä on pieni etulyönti, mutta jos sitä ei aukee, niin sitten meillä on pieni takamatka. Mutta ehkä tää tästä. Joo, se on viisi heittoa ja homma paketissa. Siis heitto on viisi kalaa. Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyylällä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Suomen vapaa-ajan kalastajat, predaattoreiden asialla. Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com. Kalastusaika on 8 tuntia ja kello on nyt 10, kilpailu alkaa. Me lähdetään Janin kanssa seuraavaksi järvelle seuraamaan, mihin joukkueet on hajaantunut. Pistään kisa käyntiin, tästä tulee jännä päivä. Ensimmäinen kisapäivä, kohteena Kallavesi, Suvasvesi. Kisakalana ollaan valikoitu meille ahven. Ja sitten me lähdetään nyt kattoon Lourasen aktiivitargettiin hyödyntäen pikkusen. Lähdetään poimia, toivon mukaan pieniä parvia, missä on vähän isompia kaloja. Varmaan syvän veden reunoilta ja niitä sitten jikillä. Koitetaan sieltä kaivaa ylös. Järvet on määrätty etukäteen ja niillä saa sitten kalastaa mitä kalalajia haluaa. Ja me ollaan päädytty ahveneen. Niin kuin veikkaan, että suurin osa muistakin tiimeistä on. Kyllä. Vesistö on kyllä tarjonnut kaikkia lajeja. Hauki on erittäin hyvässä mallissa myös tällä järvellä. Joku saattaa ehkä sitä onkia. Joo. Mutta mistään muualta me ei löydetty näin isoja ahvenia, mitä täältä. Tänään lähdetään haukia jaakaamaan. Toivotaan parasta, pelätään pahinta, mutta... Ihan normi. Normisetti. Mikä parasta, niin meillä on kyllä huippuelektroniikkaa tuossa veneessä, että me varmasti löydetään ne kalat. On ne sitten matalassa syvässä tai missä tahansa. Mielenkiinnolla odotellaan taukopuhelua, katsotaan mitä kyllä. Muut tekee. Niin, se oikeastaan se kiinnostaa melkein eniten, että mitä muut tekee, koska se vaikuttaa sitten siihen, että mahdollisesti meidän paikkavalintoihin toiselle ja kolmannelle päivälle. Ja mehän voidaan vielä vaihtaakin toisen ja kolmannen päivän kalalajit keskenään, koska meidän reeneissä on ollut 50-60, että mitä tehdään missäkin, mutta ei mitään. Yes. Pudotetaan vene, hypätään kyytiin. Tervetuloa seuraan. Nyt on... Tänään on hyvä alku. Nyt lähtee. Okay, Seeker. First day for the Predator Masters 2024. For us, it's gonna be perch fishing day. Yeah. Regarding the pre-fishing, we found the biggest perch here for sure. Yeah, totally. So we feel confident about our choice of the perch lake. Absolutely. And also about the weather, because we will have quite a drastic weather change later in the week when we're filming it. So we think at least that the perch will be the most affected of the weather change. Yeah, I think it's still like quite warm and it's gonna be half cloudy, a little bit sunny, like perch weather for me. So it's I think this is the right choice. So of course in this lake you also have a huge pikes, but you can't fish them all here, so we need to choose some. So for us it's perch. Toi syvä ränni kokonaan päätyy ja sitten me poukataan sieltä tosta välistä tonne. No niin, nyt ollaan saavuttu ensimmäiselle kala-alueelle. Tää on tämmönen kohtuu pienimuotoinen, jos täällä Kallavedellä mikään on pienimuotoista, mutta tämmönen pieni lahti-alue tai selkä. Koitetaan katsoa täältä vähän näitä reunoja ja jos tulisi ahvenparviin vastaan, tässä on muutama tämmönen kivikkotyylinen paikka, mitä nyt itse asiassa mennään just katsoa, että jos tässä kivikolla olisi kalaa, siellä näkyy tässä hauki olevankin jo passissa, mutta niitä me ei tultu kalastamaan. Siinä on eka tassut, ei ole niin isoa parttia, mutta siellä muutama iso on tässä. Tässä onks haavit sillälai niinku... Äkkiä tosta saa juuri, on tolpassa. Valittiin aloitukseen alue, missä käytiin eilen katsomassa. Ja täkyä löytyi hyvin ja sen alla ruokailevaa ahventa jonkun verran. Ja nyt lähdetään tosissaan elektroniikan kanssa hakemaan yksittäisiä isompia kaloja siitä alkuun. Ja katsotaan, miten homma lähtee rokkaamaan.
kuolleuinnin jikit toimi parhaiten. Ja aika isotkin sai olla, että ne oli tankannut kuoretta. Että kunkin pacemakeri ja moskiittoja oli kovia luomuväreissä ja niitä lähdetään tarjoamaan. Me ollaan perillä jo. Niin ollaan. Täällä on vahvia juontia. Mukavan suojainen paikka. Tänään on vähän tuulisempi päivä. Ja katsotaan, tässä on semmonen 6-8 metriä vettä. Niin katsotaan, mitä me tästä löydetään. Katsotaan, vähän ihmetellään, että mihinkä muut tiimit menee. Uskoisin, että tälle samalle alueelle on tulossa useampikin tiimi. Niin vähän tarkkaillaan, ettei mennä ihan A1 paikoille heti ensimmäisenä. Ja katsotaan vähän, mitä muut tekee. Yeah, okay. We just arrived the first spot here. We have really small spot here, kind of narrow. We have, I think it's two streams and it's only one or two rocks here. And on the pre-fishing we found that it was four or five big ones here, just hanging on beside that rock. And we got one really nice one. So we just checking out a little bit. So there, three of them. Shoot fast. Short. Yeah, but they will see it. No. Nyt otettiin reilu siirtymä tuolta Kuopion keskustasta 45 minuuttia autolla ja tultiin tänne alueelle, missä on itse asiassa 5 joukkuetta tässä suht lähellä kalassa. Katsotaan nyt livesijainteja. Ja Garmin on ainut, joka on selkeästi lähtenyt kauemmaksi. He on tuolla pohjoispuolella ja he on lähtenyt haukea kalastaa, mutta nämä muut joukkuet on tässä Ahvenan perässä. Niin sä tunnet nämä vesialueet, niin miltä tämä sulle näyttää? Joo, se Garmin on tosiaankin valinnut ihan erilaisen taktiikan, kun taas kaikki muut joukkueet on tullut tänne suhteelliseen yhteen tiiviiseen ryppääseen tänne Kallaveden eteläpäätyyn. Sitten jos me katsotaan nyt näitä joukkueita, niin osa joukkueista on niin sanotusti tuolla sisäalueella, saaristoalueella ja pari joukkuetta on sitten tuossa selkävesialueella. Mielenkiintoista nähdä, niin kun, minkälaisia tuloksia tuosta alkaa tulemaan, koska ne on kuitenkin täysin erilaisissa paikoissa. Pirusti nyt tässä niin menee ahventa, mutta tämä on ihan eri kokosta. Joo, niin on. Siis joka puolella menee noita paremmin. Ei mitään isoja näin. Onko parempi vai onko jarrut vaan noin auki? Sanois tarvii haavia. Ei kai toi haavia tarvii. Westin on ensimmäisen vartin sisällä löytänyt ahvenparven. Kalat vaikuttavat olevan kaikki samankokoisia, joten seuraavaksi vaihdetaan paikkaa. Hei! Tuplilla lähtee. Siitä. Eka heitot. Noin. Tää on vähän tämmönen pienemmän sortin kaveri. Niin, mutta niitä sä oot itekin. Niin. Meneekö näin kalastajan koon mukaan? Näköjään. Ainakin tällä heitolla. Tää ei olisi kyllä karannut ikinä. Kun katsotaan vähän tarkemmin näitä joukkueita, niin mitä noista paikkatyypeistä osaat sanoa, että millä sille alueelle ne on mennyt? Niin. No nyt jos katsotaan toi Westinin ja Rapala-alueet, niin nehän on aika paljon tuo ulompana. Varmasti ihan kummatkin joukkueet niin kuin käy samantyyppisiä alueita tällä hetkellä läpi ja etsii varmaan isompaa kalaa just sieltä niin kuin Kakkuulta sekä kesät Kivikosta. Ja nämä muut joukkueet, niin onko tämä sitten niin kuin matalampaa alueet? On. Ja sitten selkeästi semmoista aluetta, mitä mä itse tykkäisin tämmöisellä alueella kalastaa, eli siellä on paljon lumpeikkoa, kaislaa. Eli siellä niin joukkueet kalastaa jopa ihan sieltä niin kasvuston seasta. Uskon, että tuolla niin lumpeikon rajalta löytyy isoja ahvenia tällä hetkellä. Et ne on vähän siellä suojassa, mutta selkeästi kuitenkin tulossa sen kuoreen muiku ja muiden pikkukalojen perässä niin ulospäin. Mä jätän tarkoituksella aika kauas, mieluummin heitän, kun menen kattoon lähempään. Tuossa voi olla ihan hyvin tuossa partissa. Hannu ei aja lähemmäksi kaloja, jotta parvi ei pelästy. Ahvenet ovat tunnettuja siitä, että ne saattavat muuttua hetkessä epäluuloisiksi ja pistävät suunsa kiinni. Varovasti ottaa. Ei ole mitään ihan hirveitä. Ei ole. Ei ole. Ei ole vieläkään. En samaa kokoa. Tämä on 30.
33 senttiä. No niin, siitä ensimmäinen mittakala. Ei ole ihan vielä sitä, mitä tässä lähdettiin tästä paikasta hakemaan, mutta 33 senttiä ja 7,5 senttinen setti slimmi headlight. Avauskala. Tässä lähdetään sitten rakentamaan lappua. Toivotaan, että... ettei 30-sille jäädä. Niin, toivottavasti saada vähän järjempiäkin. Ekassa paikassa vähän pientä kalaa toistaiseksi. Joitain kaloja saatu, kaikki liian pieniä. Lowrance on myös nopeasti päässyt ahventen jäljille. He paikantavat kalat livellä ja alkavat täsmätä parven suurimpia yksilöitä. Näytti, että siinä oli pari. Siinä oli pientä ahventa ja sitten näytti, että siinä pari on ollut ehkä mahdollisesti parempaa siinä. Kyllä se siitä. Joko meillä on lounastauko? No niin. Game on. Ei tarvi. Komea appi, hyvä. Noin. Näytti 3.5. Hyvin lähti. Siinä jäi pari niitä vielä. 3.6. Sillä mennään. Se mitä me nyt ihan ensimmäisenä tehdään, niin etitään missä moodissa se kala on, koska me ollaan käyty reenissä, mutta siitä on useampi päivä ja se oli loppui, no se oli iltapäivä, ilta kun me oltiin täällä ja kalat oli silloin tietys penkas ja tietys paikas. Aurinko oli keli ja kaikki oli vähän erilainen. Tuuli oli erilainen, aurinko oli, keli oli erilainen, ajankohta oli vähän erilainen. Niin se kala, silloin se evä, millä se ui, ja nehän varmaan täällä jahtaa lahnoja tai mitä ikinä kalaa, ahven ja särkikaloja syö täällä, niin ne liikkuu tässä välillä penkasta penkkaa ja välillä matalan päälle ja syvän päälle. Tässä hauen täsmäkalastuksessa, niin tää on aika paljon kalojen etsimistä. Mulla on tässä monet välineet, millä nähdään moneen eri suuntaan. Ensinnäkin tämä viistopalkki tässä yläreunassa, se näyttää nyt, se on asetettu näyttämään 35 metriä per sivu. Molemmille sivuille sen pystyy laajentamaan vesistöstä riippuen. Tässä on aika sameeta tämmöistä humuspitoista vettä, niin se ei piirrä oikein hyvin pitkälle, mutta 35 on tässä. Kirkkaisvesissä varmasti esimerkiksi huomenna voidaan piirtää 50-60 metrillä. Elikkä nähdään koko ajan sivuille, mitä tapahtuu. Jos nähdään kala jossain, niin voidaan kääntyä siihen. Ja tämä perspektiivi tässä edessä on Livescope Plus LVS34 anturi, joka on asetettu 90 asteen kulmaan, ja se näyttää viuhkamaisesti taas sitten eteenpäin. Eli me nähdään koko ajan, mitä tapahtuu veneen edessä ja myöskin veneen sivuilla. Et oikeastaan ainut tieto, mitä meillä ei ole, on taakse jäävä tieto, eli semmoinen perinteinen historiatieto. Se ei meitä kiinnosta, koska me ajetaan niin kuin eteenpäin veneellä koko ajan. Oh, look at... yeah, look at that. Two of them, huge ones. It's a small one. Oh. It's a 26er. 26. Yeah, but it's big ones here. Still, first little perch. Get this guy going. It's really big ones here. Yep. Oof. Need to try something. Yeah, I'm going with something that has like dark back and the broth. And like a little bit brighter stomach. We have some light breaking through the clouds, so maybe a little bit of glitter. They are really off mode. The problem is that they are following just beside the boat, and they are, it's 4 meters here, and they are 2 meters under boat, just looking the lure, but don't bite. Really nice ones, 40 centimeters. Jani, nyt tultiin vesille, niin kuvaile vähän tarkemmin tätä aluetta, että millainen vesialue tämä on. Kuopio vesialue on ylipäätänsäkin tosi kirkasvetinen. Et siis täällä on tosiaankin kivikkoalueita, että on sitten kaislikkoalueita, mutta veden väritys on suhteellisen kirkas. Vähän kuparillinen, mutta kirkas vesistö. Tämä on periaatteessa niinku reittivesistöjä, läpivirtausjärviä toinen toisessa perää, minkä takia sitten taas niinku kalatkin viihtyy ja kalat kasvaa hyvin. Että täällä on ihan loistava kalakanta, kun puhutaan petokaloista, mutta myös täällä on jonkun verran edelleenkin taimenen ja järvilohenkin uistelua. Aika monen joulukuusi lähti tulemaan ylös. Pistä vaan sinne heittoon. Nyt on vähän parempi. Vähän oikealla. Oh, tää on vähän parempi. 3.5 plus. Ai se oli 40. 40. Hyvä.
Vähän sen paremmin. Joo, mutta kolmas. Otetaan varmuuden vuoksi. No. Piritsakka. No. 3-7. Hyvä. Ahvenlappu täyttyy. 3-7. Eikö onks meidän 4 nyt? 4 joo, mut siis... Kuka täyttyy? Ei nyt pistellä... Tiedetään, että me ei tarvi noit 30 senttisiä laittaa lopulle. Ne, ei vaikka missään. Niitä tossa tulee, niin ei me niitä pistellä. Ei, se on ihan turha. Ei oo vielä ihan sitä niinku voittokaliberia, mutta tota, hienoa kalastusta. Komeita ahventa tulee käytännössä joka heitolla. Joka heitolla. Ja me pistellään tossa, meillä on parempi pyörii tossa nyt veneen ympärillä. Ja tota, mieluummin pistetään vähän haaviin kaloja sen aikaa kun kalastetaan. Tarvitsä haavia? No, ota. Tulee tarvi. Ui, ui, ui. Komiet. Hyvä maiki. Noin. Tässä siihen tosiaan vaan. On aika meihemi päällä. Pyritään siihen, että ei vapautettaisi kaloja tonne parveen, mitä kalastetaan. Se passivoi sitä kalaa. Ja kun me ei kalasteta kauhean... 40. Se on 40. Katsotaan se saman tien, kun heitetään. Joo. Joo, yritetään, että ei sitä parvea tosiaan passivoitais. Me nähtiin, kun treenattiin, täällä on kirkasta vettä, niin jos sen ottaa veneen alle ja rupeaa pilkkimään, niin ne passivoituu hyvin äkkiä, että ne haluaa sitten niinku uittoa. Onpa pitkä ja on tosi pitkä, sporttinen, mutta tota, sopii meille. Joo. Aika pitkä kala. Tää on hieno. Ei taida ihan on 40. Ei välttämättä ihan, mutta komia kuitenkin. On se. Oho, se 40. 40 senttiä. Kyllä. Hyvä Mike. Ota siitä. Näytäs kameralla. Tää meni niinku aina, kun mä oon vedessä. Hyvä. Ommonen. Täällä on aika paljon ollut näitä tämmösiä vähän sporttisempia, eli pitkiä, mutta kohtalaisen laihoja kaloja. Westin oli valinnut tällaisen paikan niin ilmeisesti niinku kivikkoa, missä on sitten jyrkkä penkka tuossa vieressä, niin onko tämmöinen just kova ahven paikka? No tässä on oikeastaan niinku mun mielestä hyvä esimerkki siitä, niin että tässä on pieni kivikkoalue, mikä tulee ihan käytännössä nolla veteen. Ja Westin sai kaloja sekä tuosta matalasta, mutta tämä mikä pitää huomioida, niin tässä on tosi kova tämä nousu, eli tässä on yli 20 metriä vettä ja sitten se nousee tuonne 3 metrin matalalle alueelle asti, eli varmasti niin pitää tämmöinen alue niin paljon kalaa. Totta kai ei se kala välttämättä kovin kauan välttämättä pysy tässä reunassa, mutta se surfaa tässä matalan ja syvän alueella, että Westin sai sitten hienoja kaloja. Vastaavia paikkoja, missä Westin oli, niin tästä pääaltaalta, kun lähdetään zoomaamaan nyt näitä alueita tarkemmaksi, niin tässä on esimerkiksi yksi hyvä niin kuin esimerkki vastaavanlaiselta alueelta, eli meillä on erittäin syvää vettä on tuossa matalan veden vieressä. Kovat nousut tulee täällä, eli se rinne on todella jyrkkä. Se sitoo hyvin esimerkiksi ahventa ja kuhaa itseensä. Mutta sen lisäksi täällä on sitten suojaisempia alueita ja matalampia alueita, missä kala viihtyy ja missä sen on helppo parveilla. Ja ne pääsee helposti tänne sisäalueelle ja matala-alueelle suojaan. Mitä sä luulet, mitä uistimien Westin käytti? No sanotaan tälle, että mä en itse ehkä heittäisi millään hirveellä kovavieheillä tossa, että kyllä mä käyttäisin jigejä. Eli kyllä mä kalastaisin aika sieltä pohjan tuntumasta ja sitten rinteestä, joka siellä jigi on yleensä paras siihen käyttöön. Tää on hyvin muikkupitoinen vesistö. Luonnollisesti kun Kuopio-alueella ollaan, niin muikkua on paljon, mutta sitten täällä on totta kai kuoretta ja muuta syöttikalaa ihan todella suuria määriä. Eli petokalat viihtyy täällä. Mutta sieltä nakutti. Komeeta. Ensimmäinen mitallinen. No, mä heitän siihen, koska heitä siihen. Siinä on, hänellä on ystäviä. Se on vielä ihan komia. Nyt on hyvä. Otti tuolta pohjasta. Ihan pikku ehkä esiin pohjasta. Kamala! Sieltä. Komihjaa! Kyllä, niin sieltä vaan alkoi tulla. Joo. Se parvivat ihan jumiin ja meni tuonne pohjaan ja ihan pikku lirkillä sieltä pohjasta. On muuten korkea kala. Kauhea sikaniska.
Hieno jahveni. On kyllä. Ja laitoin ihan pienellä jiki päällä tommosen ihan pienen salakkajäljitelmä jiki. Ja se oli kyllä siellä ihan kunnolla luukussa. Ihan pohjaa pitkin ravistamalla, niin otti kiinni. Pistetään se tuohon mittalaudalle ja sehän on 40 senttiä. Komeeta. Mä vaan laskin sen pohjaan, vaan ravistin sitä siinä. Sitten mä olin sellainen, että ottaa rahakohan se johonkin pohjaan siinä vai ottaako se ottiko se kala sen jigiin? No, nyt on. Oi. Tää on lirkitetty tosta. Menee alta. Mihin se menee? No niin. Komeeta! Komeeta, Janni. Sama juttu, sai ihan ravistella tosta veneen alta. Joo. Sit kävi imasemassa. Vaan se sinne mittari. Ei oo ihan 40 senttiä. Ei se paljon muutakaan kyllä oo. Siinä on vielä yksi. Vielä yksi olisi jäljellä. Joo, ei, kyllä se on 40. Meillä on ensimmäinen parkki ahvenpäivänä ja meillä on kortti täynnä. Minimimitta oli 30 senttiä, niin meillä on nyt pari 30 ja muutaman sentin parempia. Et siinä mielessä ensimmäinen parkki oli hyvä, että kortti on täynnä ja nyt lähdetään parantamaan. Eli tämä oli tuulenpuoleinen reuna, mitä me kalastettiin. Että täällä on niinku suht mieto tuuli, että niinku ahven oli kerääntynyt ja syötti kalaa tuohon, niin katsotaan, jos tässä samalla reunalla on sitten toinen paikka, missä olisi syöttiä ja ahventa. Yksi asia, mitä kalastuksessa kannattaa tehdä, on lähteä monistamaan. Et jos joku asia onnistuu, oli se sitten viehe tai kalapaikka, niin kalapaikasta kannattaa yrittää tunnistaa ne tavallaan ne kriittiset tekijät, minkä takia se kala on siinä. Ja jos me se ymmärretään, niin sen jälkeen se kalastus muuttuu huomattavasti helpommaksi, kun pomppia vaan randomisti sinne tänne. Rapalalta tulee ensimmäistä kertaa omalla tuotemerkillä jikit. Eli tää on Rapala Grassity Stingman. Sitten löytyy Kickmanni, joka on vastaavat koot, mutta ne on taas melapyrstöllä. Ja mikä näissä on erityistä, niin näissä on alaosa suolattu, joka tekee siitä, niin kuin, että se kala pureskelee sitä pitempään. Ja toinen asia, nämä on hajustettuja. Ja siihen hajustamiseen liittyy sellainen asia, eli meilläkin, niin meillä on käyttöjikit, mitä me ollaan käytetty, on tässä. Mutta nämä kannattaa säilyttää omissa pusseissaan, että se hajuste, mikä näissä on, niin säilyy. Eli me otetaan täältä sitä mukaan, eli pussit on kiinni. Nämä on minigrip-pusseja tai minigrip-tyyppisiä pusseja. Ja sitä mukaan, kun tarvitaan, niin otetaan täältä. Eli tavallaan se tuoksu on aina tuoretta. Hän ihmetyttää, että ei ole ketään näköpiirissä. Joku tietää jotain muuta. Joku tietää jotain. Eihän tässä ole kuin tunti vasta ongittu. Niin on. Tuntia kala riittää meille. Mm. Siinä on siitä saa yhdet. Onko siinä syöttiä vai ihan? Eikö tossa ollut niinku ihan kalat? Mun mielestä tossa on 4 kalaa. Pilkkimiseksi menee? Lirkkimistä tää on jo saakeli. Ai tää ei oo enää pilkkimistä, tää on lirkkimistä. It's starting to be a little bit more light coming in, so we see what happens because first pot, they were really off mode. We saw 3-4 fishes around 40 centimeter, but they didn't bite. So we'll see. Hopefully they bite here. At least the first cast, Seger had a unfortunately small one, but we'll see. We're gonna fight hard here. We have a lot of big perch there, that's for sure. Yep, that's a big one. I have it. Not a really big one. But it's on big hula, so no, it's not the big one. Don't need to. Okay. Yeah, you can. It might be 30. Yeah, it's 30. Yep. I leave it here for you. Yep. Thank you. Okay, I think we have a first piece for the paper. So
So Seger is fishing with small soft bait. Big Lechad, I'm fishing with the big hula. This one. And I think this is round 30, but we measure it fast and we continue here because it feels like they're biting now. Paljon elektroniikkaa veneissä on nykyään, niin kyllä se niin kuin kalastusta vaatii edelleen, että niitä kaloja saadaan. Ja loppupäivänä se kalas tekee sen päätöksen, että ottaako se vai ei. Mutta kyllä tämä edesauttaa paljon niin kuin uusien paikkojen oppimista. Tikkanen Kouvola, minä Vaasasta. Ikinä oltu näillä vesillä ensimmäisiä kertoja. Meillä oli kolme vai neljä reenipäivää. Vedettiin kahdella veneellä. Päätettiin, että kumpi ottaa esimerkiksi etelä- ja pohjoispuoli. Ja me pystytään aika kovaa ajan ja luotaamaan ja saamaan se data siitä järvestä. Että semmoinen, mikä ennen vanhaan on saattanut kestää vuosia, no ei ehkä vuosia, mutta viikkoja, olla jossain järvellä ja saada se järvi haltuun, syvyydet, missä on kalat ynnä muuta, niin me saatetaan pystyä siihen päivässä tai kahdessa nykyään. Siinä näkyy nyt meillä perspektiivissä pienempi hauki taas, niin me otetaan se tuohon ja siinä se näkyy sitten tuossa livessä. Niin kun se on hauki pohjassa kiinni, niin se on monesti vaikea kyllä sieltä erottaa, mutta siinä se on. Pudota. Pikkasen iki tulee siinä, kala on tuossa alla ja katsotaan reagoiko kala. Reagoi ja otti kiinni. Siinä on yli metrin kala. Vai onko? Aika lähellä. Se kasvoi mittaan tossa maata. Monesti ne kasvaa. Se riippuu vähän miten se siihen anturiin myöskin niin kuin miten päin se on siihen anturiin, että näkeekö sen pituuden. Ja Mikado Saira 20 senttisellä. En muista värikoodia, mutta tommonen erittäin luomu, tommonen lähes niin kuin kutsutaan tätä nimellä oksennuskala. Se on kun esimerkiksi ahvenet oksentaa ulos jotain salakoita ja muita, niin vähän sulanut oksennuskala. Tikkanen ottaa sieltä tuon perään. Ei ole metrinen. Eikö ole metrinen? Ei joo. Se on... Eihän se ole kuin... 94. Joo, 94 senttiä haukea. En tiedä. Saattaa jäädä päivän päätteeksi kortille. Toivotaan, että ei, mutta... Hyvin voi jäädä. 94 on jo hieno kala. Tää on 6 kilon kala ja erittäin rotevassa kunnossa. Hyvä selkä. Hyvin syönyt. Meillä on aina kun tulee hyvä kala ja vähän jännitystä, niin tulee tuplanyrkit. Tsekkaa kato siimasta vähän, se nimittäin kävi siellä. Se kävi siellä vähän. Me tultiin tällaiseen pieniin sisälahtiin, missä on tällaiset pidemmät montut ja niitä reunoja nyt kolutaan. Täällä on vettä 4-11 metriä. Minkä voittakin valittiin tällainen paikka, tutkittiin karttaa etukäteen ja Jani pistettiin vähän treeneihin käymässä ja me päätettiin jo etukäteen, että me keskitytään 1-2 alueeseen, mitä me käydään katsomassa ja siitä valitaan, ettei mene liian vaikeaksi. Eikö se niin mene? Ei vissiin kokoja. Ei vaan pökkiin tuota kumia, täytyy vaihtaa väri. Pakko tarkistaa silmämittaa, ihan sekasin. Tää on 3.7. Kaunista parviahventa. Tosi hienoa kalastusta. Vähän rupee passivoitumaan parvi nytten, mutta kyllä niitä sieltä vielä nousee. Vieläkin nousee tota. Ja sama ase taas. 7.5-senttinen Shardy Slim. Jees. Pistin piruuttaan 6-tuumaisen Twinties V2. Tuohon parveen, mikä on vähän passivoitunut. Saman tien hirveät reaktiot. Aika iso jiki ahvenen kalastukseen varmasti monen mielestä, mutta tässäkin noin 30 ahven, niin kuin näkyi, niin kokonaan suussa. Puhumattakaan sitten, kun on 40 ahvenen, ei todellakaan ole liian iso jiki. Kannattaa kokeilla isojakin.
tuli sitten todella lujaa noin kalat, kun mä pistin tämän. Maikin. Joo. Just näin. Joo, kyllä se siis vaihtaminen. Tuli 5 metriä ihan suoraan. Näin. Vaihtaminen vaan kannattaa myös. Aloitettiin sitä 8 vedeltä ja tultiin vähän tähän matalempaa. Että on tämän pilvinen päivä, niin kala vissiin vähän liikahtanut matalempaa. Että tässäkin on 5 metriä vettä käytännössä, mistä noi kalat nyt tuli. Siinä oli 4 nippuja. 3 siitä saatiin ja 1 siitä lähti sitten lujaa karkuun, kun Janne onkin sen viimeisen. Niin. No mulla oli tossa Westinin pultiis 9,5 senttiä, kun tää nyt sit on, ja 10-grammasella päällä. Suht painavalla päällä, vaikka vettä nyt oli se 5 metriä, mutta sitä siellä vähän pompotti pohjas rauhallisesti ja sen se nyt naukasi sieltä. Joo. Mä sain sen oman kalani, niin tuli tosta Raapalan uudella tuolla Stickman-jikillä. Ja siinä on 5-grammasella päällä. Mä ajattelin, että hakee semmoseen tosi kevyen paketin siihen. Kun mä en saanut eka niitä ahvenia ottaa niinku millään. Tai kävi vähän tökkäämässä raapua, mutta ei pysynyt kunnolla kiinni. Ja sitten mä ajattelin, että laitetaan niin kevyet vehkeet kuin vaan pystyy. Ja sieltähän se naukasi siihen ihan pohjasta ravisuttamalla. Katsotaan, saadaanko me tosta lisää ahvenia pikkuhiljaa ottaa. Viime vuonna Predator Mastersissa Rapala kalasteli paljon rapujigeillä, niin miten toimiks ne myös täällä? Ja Toimii. Ja siis vesistössä on totta kai rapua. Mutta rapujigit nyt pääsääntöisesti toimii myös alueella, missä sitä rapua ei ole. Mutta täällä käytetään tosi paljon rapuja. Et tässä niinku harjoittelujaksolla niin paljon noita ahvenpaikkoja käytiin just läpi sen pohjalta, että mitä siellä, niinku, miten ne reagoi niihin rapuihin. Joo. Tässä on yksi hyvä esimerkki rapujikeistä, ja tämä on Rapala uusi Crassity-sarjan rapujikiä. Mä uskon, että Ruoto ja Rapala tiimi niin käyttää tosi paljon tätä kyseistä rapua tänäkin. Tämä on yksi parhaimmista uutuusvieheistä, mitä tulevalle kaudelle on tulossa. Valkolihaisilla kaloilla fileen punakka väri johtuu siitä, että kalat ovat viettäneet rapujuhlia. Rapu on tuhti ruoka-annos, joka kasvattaa predaattoreiden hartioita. Is it better? Rapujigit ovat tämän vuoden yksi puhutuimmista viehetyypeistä, ja niitä on monilla viehevalmistajilla, myös CVC:llä. Yeah, that will be. Oi, he's off. That will be 35 euro. So I'm drying the just a similar net with a craw, but this dark purple on this clear waters, this is a good color. So we'll see. So these are the fish we are looking for. Really nice big perches there, 20 meters from us. It's a little small hump there and they just hang around nearby there. Just a moment ago, if a big bleak school, but now the bleak is gone, but those perches, they are really big. If I should choose, we're gonna fish here 2 days, one for the perch and one for the pike. Sanders, I don't think they exist so much here, but yep, I have one. It was the direction with the big ones. Yeah, it's a better one. Maybe, hopefully. Yes. No, not that big. We check. No, not that big, but we'll see. It was the direction where is the better ones. Is it the net? No? Yeah, net. On the net. Big crawl. I think it's a big one. Yeah, it is. Oh! Oi, oi, oi! That's the one! Yeah. Was it the net? The crab thing? The crab one with the claws. Goes sideways, yeah. Like this. Oh, nice, Mika. Oh, they are nice. There. Yeah. They, you can see them to sonar, but they don't take it. But we know this is the place. They are here. The fish that. Oh, look at that. It's beautiful. This is a lunker. Not so long, but look at the white. Oi, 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 oi. When they are slow, this is a killer one. Big crow with a PFT net head, 5 grammers or something, somewhere around there. Ui, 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 ui. That one, not to the quick release corner. Yeah, I think actually we do. Can we do it in the front? we did some costing for that one. Ui, ui, ui. Look at it. Ui, ui, ui. We know they are here. Oof, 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 oof. What a beauty. So. Right now we're having a crawfish party. Only thing we are missing is the booze, like Koskenkorva, chilled Koskenkorva. And then of course the Swedish songs.
what they usually singing on the I can party. Fix those. I think Andreas Seger can do that, so we'll see. But Sander and Birch and Pike, they all are eating coffees. Mika caught a big one on the net, so I'm trying the same. We see still a couple of, I think it's four more big ones in the same, like they go in a small group. Yeah, just like a wolf back there. Yeah. They're a little bit separate of this bleak school. They are like their own there, just by, I think that's they are resting. By the Now it's a good one. If this is not the bike, now it's a big one. The bite was insane, but this is bike. This is bike, yep. Okay. But we need a lure. Yeah, we need the lure. That's the only lure on that color. Looked like a perch. No. Yeah, it did. Then it's a 1.5 kilo perch. Yeah, but maybe I just wanted to. Yeah, for sure. Yeah, it's a pike. It's a long perch. Oh, but we have the crawfish. That's good. Yeah. I don't want to lose that one. Oh, I was so sure that now... You catch like all species on that one. Yeah, that's... On the pre-fishing, you also caught a sander on the crawfish. Yeah, I did. I don't know if they're like big crawfish eater here, but at home they're not. I don't know even if it exists here, but still it's... Nyt me ollaan löydetty taas kala. Se on tuossa. Niin jos katsojat miettii, mitä mä tällä kaukosäätimellä tässä koko ajan plärään ja väsään, niin keulakonetta. Mä sammutan koneen sen takia, ettei häiritä tuota kalaa. Olisiko tää kuule heittokala? Siinä, 14. Noni. Nyt tikkanen heitti. Vähän jää taakse, mutta katsotaan riittääkö. Kala on siinä ja viehet tulee tuossa. Kala reagoi. Ja otti. Mä laitan taivasankkuri. Se on päivän paras kala. Tää vääntää jo vähän. No, se taivasankkurikin meni päälle, niin... Ai. Sikke! Nää reagoi nää kalat ihan uskomattomasti niinku saman tien. Onko niin hyvä vie? Sekä että. Oi kun on vähän kiinni. Älä. Siis ihan... Kato. No, se riitti. Alaleuasta ihan vähän koukku kiinni. No. On hyvä pitää painetta koko ajan päälle, että on yhtään löysää, mutta pikkasen kun olisi antanut löysää, niin se olisi lähtenyt saman tien. Tää on yli metrin kala. Noho, se metri menee jo rikki. 102. Alaivä. No. Ensimmäinen metrinen saatu. Me halutaan 4 lisää. Joo, just näin. Tuli 4 metrin vedestä täsmäheitettyyn. Päästetään kala takas, koska se tarvii elementtiinsä. Tuommoiseen 22-senttiseen Mikado Sikarion Tench-värissä, eli tuommoinen suutariväri. Ollut mulla kyllä koko kauden sellainen väri, että se on aivan sama, onko se kirkkaas vesi vai tummas vesi vai mikä se on, niin tuntuu aina toimiva. Ja ei empinyt kala. Ei, eikä osunut edes kunnolla kauempaan kuin saman. Joo. Mä luulin, että me heitettiin pyrstä puolelle, mutta kyllä se oli. Mä olin ihan varma, että se... Mut kyllä tosiaan kalahan havaitsee niin hyvin, jos se syönnillä on, niin se kääntyy jopa tossa. Sulla oli jarru auki. Paikkasin sen peukalla. Mä nimittäin kuulin äänestä. Kulva. Joo, mä vähän mukasin. Sehän tulee sieltä. Jaa. Ei taida. Ei vanhoja konstejakaan kannata unohtaa. Kala heittäytyi ronkeliksi, niin siinä on vanha kunnon rapala jikkingräppi. Ja hyvin tuntuu maistuva. Et tasuria, niin sen lisäksi, että sitä voi uittaa pilkkityylillä, niin tämä on välillä todella tehokas heitettynä. Eli jikityyliin pohjalla pomputellen uitettuna niin toimii. Tämä ei täytä ihan meidän mittakalavaatimusta. Mä pistän tämän saman tien tonne uimaan. Mulla on vähän pare. Tulee se sitten täältä, kun
Ui, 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 ui. Hyvä, Sami. Ui, ui. Niitä vähän parempaa kaliberia. Komea otus. Komea otus ja siellä on pohjaan tiputettu Ned VLT. Se ei mennyt millään haluta syödä, niin me jätin sen pohjaan makaamaan, niin siitä ne otti veneeltä. Jos ongelma on se, että kalat karkailee, niin yksi asia on se vavan valinta. Eli tässä on niin kuin pelkästään ahvenille tarkoitettu vapa. Tämä on Okuman Psycho Birds vapa. Jos me katsotaan tuota vavan kärkeä, niin mä vedän täältä, niin se vavan kärki taipuu. Eli ahvena on semmoinen kala, kun se jää vieheeseen kiinni, niin se rupeaa tiristää ja täristää. Ja se siellä tärinällä irrottaa itsensä. Ja siihen me tarvitaan tätä vavan kären joustoa. Sitten jos meillä on kokotoiminen vapaa, että se taipuu täältä mutka, niin kuin sanotaan puolivälistä saakka, niin se ei ehdi niin kuin myötäillä sen ahvenen liikkeitä. Tämä ei muuten ole ahventa kaikki. On. On. Paitsi toi varmaan haukisää pohjalle. Se on muuten haukisää pohjalle. Joo, mutta en mä oon siellä päinkään. No et olekaan. Täällä oli jotain täällä suunnalla, mutta kun mä liuutan niin koko ajan. Ootko sä huomannut tänään? On. Ja liian syvässä ollaan. Niin, mutta tässä oli jyrkkä toi reuna, että me ei voida tohon mennä. Se nousee heti tuonne. Juu, ei toi aivan liian jyrkkä. On siinä kalaakin siinä penkas näköjään. Aika pientävissä. Kuinka pieni sulla? Vitonen. Laita se kidi sieltä. Ei kun toi, joo, kunkin kidi. Siitä rasiasta, niin se 7-6 mm. Ota sitten väri joku semmonen. Mulla on rusehtava niiltä. Mä otan kirkka. Tai siis to, mikä tää on? Salt and pepper, mikä sä laitat? Joo, joo. Suolapippuria. Oho, joi, kun se on kivasti siellä. Nyt se on syömässä se parvi. Nyt se on syömässä jikiä. Mm. Kyllä on niin huonolla syönnillä kalat. Tiedätkö, että mä luulen, että tämä on se eilinen parvi, mikä me yhytettiin tuosta 100 metrin päästä. Pohjasta. Tuo tänne. Tosi hyvä kala. Hyvä. No vittu! Pohjasta haukkas. Joo. Piti valuttaa jiki ihan pohjaan makaamaan ja sieltä kävi imaseen. Ei millään häävillä syönnillä, mutta eiköhän me tästä saada. Onhan se 3.9. Kato heittämällä. Se on. Ja toimittaa. Se on niin herkkä, että... Ja toimittaa. Kyllä. Herkkä, mutta silti kestävä. Kyllä se kestää ihan niinku... Niin. Ei nypi poikki ihan ensimmäisenä, mutta silti toimii ihan... Aivan hemmetin hyvä ahvenviehe. Justiin silloin, kun ahven on oikein passiivisella, et ei kestä yhtään uintia. Niin. The first one with big hula, little too small one for us right now, but they were behind that was 3 or 4 more, so I didn't see the size exact, so we keep on fishing here and hopefully get some bigger. At least pre-fishing we get some nice ones here, so we put her back and continue. This is a good one. You have it? Yep. I'm on. This feels really big. Okay. Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Where the fuck is coming? Other side. Bike. No! And it was even... Yeah, I see. Take it. It Can was you take the other one also? Other one was even bigger. He had a big friend with him. Oh, this one is the one we need at the moment. I think you have a chocolate today. Yeah, no pier. That's good. Mika made me a bet that if I catch a perch over 40 centimeter, I don't need to eat the really, really not tasty pier shake he brought. Now I get the chocolate one.
That's for sure over 40. Yeah. Oh, look at this. You think he wanted it? I think so. Looks like. A big time. Bloop. It's 45. Yep. Have it. Oh, what a lunker. Sulla on jotain isoja valmiina, niin kannattaa ainakin testata. Ei ole meinaa siis huono juttu. Joo, ei varmaan. Ja sillä jättää aika ylös ja antaa vaan pelaamaan. No. Ottaa vaan nykyään, niitä tulee sit sieltä vehkeillä. Iso. Pitäisikö hei Maikin haavi pistää taas? Joo. Mieluummin kuin se, että heitellään niitä sinne. Kokeillaan 10 senttiä. Senttistä slimmiä. Top. Ihan oli 40, mikä kävi vehkeessä. Tuli tosi hyvin, mutta ei ottanut. Tulee näköjään vieläkin kiinnostaa. Joo, mun seurasta on semmoinen 40, vaikka kuinka monta metriä äsken. Joo, kyllä siinä niitä pörrääviä. Tuo on passivoitunut alusta. No niin. Kyllä tällä saa vielä tällä. Tuo on hyvä kala. Ei varmaan ihan 40 ole, mutta... Oho! On se! On se! Hupsista. Mulla on ollut kovia tänään vetään boatflipillä 40. Taas tuli 40 ja Twinties V2. Hieno. On ja todella upeassa kunnossa on ahven taas. On kyllä. On jäätävässä kunnossa. 39 senttiä, mutta voi olla jopa päivän painavin ahve. On kyllä sitten hienossa. Joo, tosi hienossa kunnossa on. Kattokaa, kun tuhti. Ihan pyrstöön asti tämmönen paksu. Todella painava kala mittasekseen. On kyllä ihan törkeä hieno kala. Kyllä mä sanoin, että tämä on valioyksilö. Mä sain tuossa kesällä vähän samanlaisen ahvenen, mikä oli 3,9, niin se oli 20 grammaa vajaa kilo. Mä sanoin, että tämä on samaa luokkaa. On niin paksussa kunnossa. Vaikkakin on alle 40 senttiä, niin saattaa olla hyvin lähelle kiloa tämä kala. On kyllä upea. Todella hieno ahve. Ehkä oma suosikki olisi heittää näitä sokkona tästä, mutta on tehokkaampaa, kun tuolta pitää poimia noin pikkusen karkeimmat kalat, niin tämä on vaan yksinkertaisesti tehokkaampi tapa onkia niitä, niin sen takia ongitaan näin. Tietää, missä jigi menee, niin ei kalat säiky niin helposti. Kyllä. Ja tuo ison ahvenen kalastus, se on hyvin usein, se on tosi tarkkaa ja se on pienistä uittojutuista kiinni, että niitä saa. Ja se, että niitä saa sokkokalastamalla, niin vaatii tosi kovaa syöntiä. Kyllä mä uskon, että me varmasti tästäkin oltaisiin saatu joku 40 sokkona, mutta ei 3. Ei varmasti oltaisiin. Ei 3, ei missään nimessä. Siinä näkyy, että siinä on yksi isompi kala. Mä vähän epäilen, että siinä on haukivaara, mutta se voi olla myös todella iso ahve. Katsotaan, hauki se oli. Lähti aika lujaa. Anteeksi. Joo, hauki se oli. Ei ehtinyt ihan vetää sitä vehkeä. Joo, se tuli aika lailla aggressiivisesti siellä tämmöisessä kirkkaassa vedessä. Ja ne tulee aika vauhilla vehkeisiin. Ja tällä kertaa fluorokarboni oli heikompi lenkki. 30 fluorokarboni ei oikein kesti. Joo, emme suosittele fluorokarbonia hauen onkintaa. Ei. Käy huonosti. Tuossa, niin, takakulmasektorilla. Kivikko. Siinä kyllä näkyy, se on ihan älytön määrä. Nyt on hyvä. Hauki. Haukiko se? Ei ollut. Ei ollut hauki. Kato, oli niin pitkän näköinen kylki, että hauki, mutta siellä oli komia ahve. Ihan sokko heittävänä tuosta pohjakivikosta. Mä ihmettelin, kun luotailtiin tuossa, että kun ei näy ahvenia tuossa
tasaisella pohjalla ja sitten tuli ensimmäinen kivikko vastaan ja siihen parkkiin ja heti rupeaa röytään komeeta ahven. Se otti tommosen, se tykkää niitä heittää paljon kivikkoihin, niin tommosia rapujikejä, niin tossa on Rapalan uusi toi Clean Up Grave. Niin, on itse tykännyt heittää tommonen valkoinen väri, niin se näkyy todella kauas tämmössä kirkkaassa vedessä. Say nice fish. Oh, Mika, check. Up that's here. A bleak. Yep. On the left hand. Okay. I give it a go. I'm a little bit too much left. But still. I'm on them. Yeah. There's fish. This is not a big one. I lost it. I took it again. Now I might be a little bit better one. You changed? Yeah, I changed it to the bigger one. That's nice. I'm with you. Yeah, let's see. This could be big head shakes. Good head shakes. Could be 38er. Ah, it's a good one. I feel it. Is no, it? No. Not big enough. Okay, then I take it by hand. Oh, but it felt better. Better yeah, though. It's a fat one, I think. Yeah, it was only 35er. Need a bigger ones. I think he took my jig. Yeah. It's big hula. This is a big hula, taking them all. This is the bait. When they are a little bit more active, they are a little bit more higher from the bottom, they are hunting. This is the one. It's a lot of sound underwater and things like that. And it's quite big, what you call it, silhouette. So it usually takes a little bit bigger fish. If you have a school of birds there, this kind of usually pick up the biggest ones. Okay, a couple of more casts and oh, I can tell you it was 100 of them behind, not a big one. It is. Is it? Yep, I think. Yep. Whoa. That's a 45. No, it's not 45, but it's yeah, over. Yeah, it's long. It's over 40. Yeah, I have fish. Can you take it, please? That was a small one? Yeah. Didn't feel that with my left hand though. It's kind of tense here, I can tell you that. What the f***? What are we doing, Seger? We are not the birch fishermans. Yeah, now we are, today. We are like a kind of bike fishermans. Ah, I feel like a perch fisherman. I can do this. It's much more like light gear, sweet for your shoulders. But when they look like this, they are fun. I can tell you that she really wants to have big hula. It's down somewhere deep there on this lunker. This is a long one. I think it's quite old fish. It's not so fat as the others, but it's a long one. 44. Oi, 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 oi. In my dreams. Oi. In my dreams. I need to say that if somebody is outfishing us, hats off. Mulla on kaikkein helpoin tehtävä, Janihaisen. Pudeta. Jani tekee työt. Mulla sanoo, että milloin tiputetaan. Ja... Mä joo, meni vähän. No. Erittäin pieni kala. Joo, tää on ihan pieni. Hyvä tiksi! 40-senttinen kuha 20-senttiseen vieheeseen. Joo, just näin. Nyt voi jo vähän aika ihastella sitä, että huomenna ei varmaan nähdä noin iso. Näytetään nyt kameralle kuha, koska tää voi olla ensimmäinen ja viimeinen kerta tässä ohjelmaformaatissa. Jos viime kauteen on yhtään luottamista tai muistamista. Meidän hauki muuttui kolmeksi kuppeliksi. Tällä se, me ollaan tässä lajissa. Mut hyvä yritys, se on ollut iso hauki, jos se olisi ollut. Niin olisi. Niin Merkulle, kun sekin, kolme oli. Sekin tuli perspessä niin kuin silleen, just sellaisessa asennossa, ettei sitä oikein... Niin kuin... Loppu meidän rauhassa saatiin, nyt kilpailija paikalle ja niin kuin vähän pelättiin, että näin saattaa käydä. Mutta onneksi kerrettiin aamulla ekana saatu onkin rauhasti kuitenkin pari tuntia. Päästy aika hyvin katsoa aluetta, että mitä löytyy. Ja... Joo. Ei ollut mitään painetta siinä aluksi fonkiin. Nyt on tota, me ollaan aika hyvin koluttu tota ja muutamassa kohtaa oli kaloja. Varmaan jotain jäi huomaamatta ja jotain varmasti voi vielä löytääkin, mutta me otetaan tosta meidän seuraavaa paikkaa ja katsotaan mitä siellä on. Siinä saa olla nopeat silmät, kun tossa vauhdista kattelee niitä, että pysyy näytöllä mukana, mutta ei se mitään. Joo, meillä on vähän hitaampi luotausvauhti, mutta
Mutta on meillä hitaampi venekin, kato. On meillä on hitaampi vene, hitaampi niin. Luotausvauhti, mutta hitaammat jätkät. Hitaampi kuski on varsinkin. Hitaampi kuski on, joo. Mutta nopeammin me oltiin täällä perillä kuin ne. Niin on. No on kyllä sitten vaikeeta. On, on. Eka heitto, yksi nousi hyvin. Juu. Otti haluja aina kai löytyy. Siis tosi, niin ihan niin kuin sangittuja kaloja. Joo. Tai silleen, että niitä on härkitty, koska joo, kyllä. Ei noin passiivista niin kuin ole hirveästi näkyy. Siitä olo tulee, että niitä on yritetty jo. Samanlainen parvi taas. Hyvää joo. Kalaa on. Nämä on vähän liikkeessäkin, nämä voisi ehkä ottaa sitten aika valmiina haavisysteemit, jos tuosta joku tilanne nyt tulee, on hyviä kaloja. Onko hyvä? No, on, mutta ei taida ehkä ihan piisa. On hyvä potku on kyllä. Vähän jää vajaaksi. Juu, niin jää komea jää ahve, kyllä. Mutta... On hieno ahve. Ei riitä. Se on ihan, no 3.8. Pitääkö sen oikein mitata? Pitää se. Mä sanon, että 3.8. 3.7 pienin, ei kun 3.9 pienin korkeus. Joo. Hyvä kuntoinen kala. On. Aika pitkän kanuuttelun jälkeen sai sen. Joo, mutta... todella. Siinä nyt pyörii. Joo, tosi hienoja kaloja, mutta on. Pikkusen tulee nyt etiäistä, että nämä on ongittu. On siitä niin, vaikuttaa. Niin passiivisia joo. Heti mä veikkaan, alkuunsa on. Jo, että voi olla, että syönti on muuttunut. Ei sekään mahdotonta ole, mutta mä uskon, että nämä on ongittu. Joo, vahvasti kaloja. Tulee semmoinen olo. Mites se isot vintiis? Voisihan sitä kokeilla, jos se saisi. Joo, jotain erilaista täytyy tehdä nyt. Nää jota meinaan kiinni. Jotakin erilaista. Joko tai isonnetaan tai sitten pienennetään. Nyt sulla menee jiki sillä, että ei osu parve. Kato tätä reaktiota. Ja heti. Iso jikini saman tien kiinni. Just näin. Hyvä. Ei kans mikään ihan pienimmästä päästä. Ja se on siinä. Se on siinä. Hyvä. Onko taas 3.9? Ei, kyllä nyt on niin pitkää kyllä mallia, että nyt on. Kyllä se saattaa olla 40, mä luulen. Ja kalastettiin tämmöstä liikkuvaa välivesiparvea, tosi passiivisia kaloja. Joku siitä tuli muutama tönäsy. Pistin tämmösen ison taas twintin sinne saman tien. Erittäin nätti aha. Mä luulen, että se piis. No kyllä. Se on siinä. Onko se taas 40? No vähän jopa muutaman millin ylittekin. Okei. Okay. Upeeta. On hieno kala. On. Ja nyt meillä on kortti kaikki 40-kymppisiä. Tossa on reeneissä tullut kyllä isompiakin ja hyvä saumat vielä semmoisia keretään tänään saamaan, mutta hieno kortti on kasassa. Kaikki kalat 40 senttiä. Täytyy olla tyytyväinen. Täytyy. Todellakin. Taas 20 senttisen sairaan oksennuskalan värissä. Meillä on paljon muitakin värejä mukana ja ne kaikki toimii, mutta et niin kauan kun tähän nyt lyö, niin ei nää hirveästi syytä vaihtaa. Joo, ei se on 8.88. Ruoto liikkuu. Nyt siirrytään selvästi matalampaan paikkaan niille kuuluisille ahvenlumpeille. Pistetään sieltä vaappua siiman päähän. Katsotaan joskus, vaikka ahvenet tuossakin uituu 5 metrissä on kirkas vesi, niin monesti ne tykkää hakea aika korkealtakin vieheitä, niin tämmönen vaappu monesti saa ne ärsytettyä iskuun sieltä syvältäkin. Niin pistetään tämmönen uusi Rapalan maverikki siiman päähän ja lähdetään kokeilemaan. Se on niinku tossa, missä näkyy toi tyyni kohta, toi lumme.
ja tuon lumpeen tuo välissä, niin sen tulee semmoinen 3-4 metriä syvä kivikko, niin mä luulen, että siihen päälle. Oi, on nätti vetää sitä tonne. On se hyvä. Komiaa! Komiaa touhu. Ja irti heti. Se on hyvä. Ei muuta kuin seuraavaa perään, siinä on pölliä. Ihan sairas parvi. Todella komea ahve, on varmaan lähellä jo kilon ahveja. Se otti tohon uuteen Raapalan Maverikki vaappuu. Ihan tossa, kuin noin metrin tossa pintakalvon alla. Ja ahven nousi kyllä todella aggressiivisesti siihen. Siinä tuli useampi peräkkäin. Ja tää siitä ampukin ja Jannella söi. Joo. Heti söi uraavana. Ei oo ihan niin. Noni. Ihan nätti. On kyllä paksu kala. Ei se ollut kuin 40. Nyt on kalastettu 4 tuntia, nyt on raportointipuhelun vuoro, eli joukkueet kuulee, mitä muut on saanut kalaa. Lourens onkin valinnut tämmöisen tyynen rantapaikan, mihin on mennyt syömään eväitä, ja tästä on sitten hyvä tehdä strategioita iltapäivää varten. Garmin kalastaa haukea, suurin on 102 ja yhteistulos 449. Rapala kalastaa ahventa. Ja 38 senttiä on suurin ja 170 senttiä on yhteistulos. Team Lourens kalastaa myös ahventa. 39 senttiä on isoin ja 171 senttiä on kokonaistulos. Westin kalastaa ahventa. Suurin on 40 senttiä. Yhteistulos tasan 200 senttiä. CVC kalastaa ahventa. 45 senttiä suurin, ui. Yhteistulos 204. Oho. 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 Se oli kova setti. Ruoto kalastaa ahventa. Meillä on 40 senttiä suurin ja 198 yhteistulos. 4,5. Tekee vähän lappua. Tekee lappua, joo. Aikamoinen pölli. On kyllä hyvä kala. Laitetaan päivän lukemat taulukkoon ja tutkitaan tilannetta. CVC:llä on erittäin kova lähtö 2024 Predator Mastersiin. 4 tunnin jälkeen taululla on huikeat 204 senttiä ahventa. Lähes yhtä kovissa lukemissa ovat Westin 200 sentillä ja Ruoto 198 sentillä. Heidän perässään ovat Lourens 171 sentillä ja Rapala 170 sentillä. Garmin on valinnut Kallavedellä kohdekalaksi hauen ja heillä on myös kortti täynnä. 5 suurinta haukea tekee yhteensä 449 senttiä. Tästä tilanteesta lähdetään odottamaan vesikielellä iltapäivän etapin starttia. Muistutetaan vielä, että jos olet itse kiinnostunut osallistumaan kalastuskilpailuihin, käy katsomassa kalastusliigat.fi. Tällä hetkellä on meneillään pilkkiliiga. Meillä olisi nähty tuommoisia reeneissä. Ei me 4,5 kyllä ei ole tavoitettu. Mutta kyllä me 40 on ihan täydet saumat. Mutta Garmin on ihan mielenkiintoinen, että lähti jonkin haukeen. Kyllähän se odotettavasti joku sitä onkin. Kyllä. Mutta sinänsä aika jumissa, että 102 vaan iso, että kyllä meidän täytyy jotain käärmesoppaa syödä, että me tästä kammetaan kunnan tulokselle, mutta onhan noita kaloja tuolla. Ei se haluta kuin etsiä pois. Vaikeeta tässä on nyt se, että me vähän joudutaan vaihtamaan paikkaa, koska me luodattiin aika tarkkaan tuo aamupäivän paikka. Ja jos siellä olisi jättihaukia ollut, mitä tarvittaisiin, niin me oltaisiin varmasti ne nähty. Tuo menee 3-4 tiimiä, menee yli 2 metrin ahvenessa. Menee, juu, ja todennäköisesti enemmänkin. Mutta ei siinä. On meillä siis, meillä on treenissä semmoinen ahven paikka, semmoinen pakka, missä voidaan saada kortti täyteen. Niin, joo, kyllä siellä 40 pyörii, mutta se on eri asia, ottaako ne. Mutta ei mitään, luottavaisin mielin mennään, meillähän on vasta homma aluillaan. Ja meillä on oma taktiikka, katsotaan miten pitkässä se kantaa. Meillä on oma taktiikka. Kilpailu jatkuu taas viikon päästä. Tänään oli tosi kovia tuloksia. 2 joukkuetta ja yli 2 metriä 4 tunnissa. Se on upeat kalastusta. Saa nähdä, mihin tämä vielä päätyy. Nähdään ensi viikolla.
Predator Mastersin kumppaneita ovat Ruoto 7 kivijalkamyymälällä. Mercury, luotettavaa vesillä liikkumista. Suomen vapaa-ajan kalastajat, predaattoreiden asialla. Rauhalahti, laadukasta majoitusta Kallaveden rannalla. Canon, kalastusfiilikset ikuistetaan. Sekä mediakumppanit Kalastuslehti, Kalastuskanava ja kalastus.com.